Moi vaan moi kaikille. Tänään on vuorossa kuukauden suosikki slash testivideo, koska mä koitan semmosia vegaanisia mehujäitä. Me olemme tänään kokoontuneet parvekkeellemme tämmösen sohvahelvetin keskelle, koska me saatiin tänne eilen sohva ja me ei olla tosiaan vielä laitettu sitä kasaan, joten tässä näette nämä kaikki palat saman tien. Mut mennään asiaan. Mä en tiedä, miten mä näyttäisin ekana, koska mulla on niin paljon kaikkia suosikkeja. Näytetään tää, mihin te ootte rakastunut, joka on mun uusi bomber jacket, missä on banaanikuosia. Ja just saying, Antti Tuiskul on semmonen kokopuku tätä samaa kuosia. Eli me ollaan vähän niinku sukuu. Tästä näette, kuka on tän suunnittelija. Siis mä löysin Mimmin Instagramista, koska mä selaan aina Instagramista kaikkia tyyppejä. Ja sit mä olin silleen, että okei, toi on super cool muija, että kuka olet? Ja mä jäin sit seuraamaan ja mä tajusin jossain vaiheessa, että Mimmi suunnittelee kans vaatteita itse. Ja sit mä näin tän kuvan siellä, niin voitte arvata, että laitoinko heti viestiä, että onks niitä jäljellä. Sitten mä astin itselleni valmistujaislahjan, itseasiassa kaksi, ja te näette molemmat tällä videolla. Toinen niistä on Ray-Banin aurinkolasit, ja mä kysyin monelta, että onks te sijoitus vai onks te turhuutta? Koska tosiaan nähän maksaa noin 150 euroa. Ja kaikki sanoi, että se on sijoitus, ja näissähän on 3 vuoden takuu, joten koen, että tämä oli sijoitus, ja nää on ihan supermageet. Sitten te, jotka seuraatte mua Snapissa, te tiedätte kaiken mun elämästä, joten te tiedätte nämä myös. Tosiaan tilasin Beyond-nimisestä kaupasta, joka on Jyväskylässä, 2 Rippendipin lippistä. Ja nämä on siis maailman hienoimmat, varsinkin tää, koska kissan perse lippis. Tai siis kissa, joka näyttää persettä lippis. Voiko se olla hienompaa? Sitten mun toinen valmistujaislahja itselleni oli uusi tatuointi. Mä otin siis uuden tatuoinnin. Mä otin tämmösen ruusun, mikä on kyynärpäässä, niin kuin varmaan huomaatte. Se on vähän vielä parantumisvaiheessa, koska siitä lähtee tota ihoa. Mut siitä on aika hyvin lähtenyt toi rupi kokonaan. Mut voin sanoa, että kyynärpää tatointi sattuu. Ja sattuu ihan helvetisti, ainakin sattuu mulla. Mut ei mitään, oli kyllä ihan täysin sen arvoinen. Tykkään kovin. Ja videon alussa mä sanoin siitä, että mä haluan testata jotain tuotetta. Ja mä kävin eilen tosiaan ruohonjuuressa ja ostin tällaisia. Nää on siis jotain vegaanisia jäätelöitä. Ja mä oon nyt pitänyt niitä yön yli tuolla pakkasessa, niin mä ajattelin, että voitais maistaa niitä yhdessä. Ja tosiaan siis näyttää tältä. Okei, tää ei nyt tuu täältä silleen, mitä mä haluaisin. Oi, nyt se tulee! Nyt se tulee! Yes! Ensimmäinen maku on semmonen pieru, minkä maistan. Syy, miksi mä en varmaan tykkää tästä niin paljon, on se, että mä vihaan kookosmaitoa. Siis se on niinku niin pahaa, ettei mitään järkeä. Siis semmonen oikee kookosvesimaito. Mut siis ihan ok. Mähän pierulta maistuu. Sitten seuraava juttu, mutta ennen kuin mä näytän sen, niin keskustellaan hetki. Tai mä kyllä näytän sen, ei siinä ole mitään pointtia muuten. Nämä puhelimen kuoret on uudet ja ihanat ja rakastan. Myöskin nämä ovat aivan ihanat. Tämä ei ole sama puhelimen kuori, joka aiheutti sille tytölle sen palovamman sen jalkaan. Mä oon saanut oikeasti valehtelematta satoja viestejä siitä, että sulla on se puhelimen kuori, joka aiheuttaa niitä palovammoja. Ei, se on eri firman puhelimen kuori. Musta tuntuu, että jos Skinny Dip käyttäisi sitä samaa ainetta, se koko firma olisi mennyt konkkaan näin. Joten ottakaa rauhallisesti, hengittäkää syvään. Tämä ei ole se sama, enkä mä koskaan saanut palovammoja niiden kuorista. Olisiko ollut viime My Days'sa, mä tein sitä peanut butter and jelly leipää, se peanut butter, peanut butteri, PB, mitä mä käytän, on tää. Mä astin myös uuden purkin just sieltä ruohonjuuresta eilen. Ja me käytetään tätä Bionan Organic Peanut Butter Chunkia. Crunchia, ei chunkia, kuin crunchia. Ja se tarkoittaa siis sitä, että täällä on niitä pähkinän paloja sisällä. Ja siis tää on niin hyvää. Ja siis tää on mun mielestä myös halpaa, koska tää maksaa, olisiko ollut 12 euroa tää kilon purkki. Maksaa 12 euroa, eli ei oo paha. Yksi mun suosikeista on myös mun päällä. Ja tää on RH:n paita. Ja RH teki yhteistyötä Ruger Hauerin kanssa. Ja ne teki tän T-paidan ja sitten semmosen kollarin. Ja mä sain ostettua itselleni tän T-paidan. Tää oli niinku tosi haluttu, näin mä ainakin ymmärsin. Ja olen tosi onnellinen. Tää on siis ihan basic valkoinen T-paita, missä on
tissien kohtaa tommoset tomaatit. Siinä oli varmaan tän kuukauden / jonkun kuukauden kokeilu, ei kun mikä. Tämän hetken suosikit. Se on varmaan se niin kuin nimitys, millä tämä video kulkee. Jos teillä on jotain kysyttävää näistä tuotteista tai muistakin, niin kysykää kommenttiboksissa. Heittäkää peukku ylös, jos haluatte lisää tällaisia kuukausisuosikkivideoita. Joo, me nähdään ensi videossa. Moi moi!